Hei, taas kaikki, mä oon Pakpa ja jälleen jatkuis vähän random pelejä. Eli tällä videolla on 3 eri random peliä. Ja ekana meillä olisi T-Sucks, eli tämä haisee kirjaimellisesti vai? No pakko sanoa, että toi imuri tossa pöydällä näyttää ihan siltä Baby Stormin imurilta, paitsi että sillä ei kieli ulkona, se on vähän söpömmän näköinen, mutta eikö tässä ole musiikkia? No, let's do this! Katsotaan, onko... on tässä musiikkia. Ai, karampa, se on kovalla. Okei, tässä liikutaan hiirellä. Okei. Eli mikäs mun ideani tässä on tässä kauheassa kuva? My god. Okei, eli mä oon imuri, joka sotkee. Mä sekin tuolla miestä. Tai naista, en tiedä kumpi hän on. Mutta okei, eli mun pitää tässä kauheassa tärinän rokissa vaan sotkea täysin. Okei, tärinarokki soikoon. Mä en pysty tähtäämään tohon kuppiin, noin. Tää tapahtuu, mitä tapahtuu? Kauheita. Toi miekko nyt tässä on ollut kiinni tai jotain, tai sitten ei yritäkään. Ei nyt on pakko sanoa semmonen pieni probleema, että toi mun kuppini jäi tonne, ja sitten mä en edes tiedä, minä mä kiipeilen. Mä oon imuri, joka kiipeää täällä. Mitä tapahtui? Noin, ja sitten alles täältä. Kukkapurkit, voiks mä rikkoa ne? Nice. Eli sitten täällä. Mies pois tieltä. Mä menen rikkoa sun kukkapurkit. Tämä ruutu tärisee niin paljon, että voi tulla huono olo. Tämä on kauhea. Mitä tapahtui, jos siellä räjähti? Se oli boom. Oh my god, miekko, onko se sama? Vähän huono olo, kun tää ruutu tärisee. Hello, mitä teet? Mitä teet, dude? Mä rikon sun astioita. Mun pitäis imuroida lattioita täällä, mutta sen sijaan mä rikon astioita. Pakko sanoa, että mä en ole oikein ikinä tykännyt rock'n'rollista, mutta tää on ihan jeepaa, kunhan ei tuu mitään laulua yhtäkkiä, joka aiheuttaa sydänkohtauksia. Ole pois täältä. Okei, mä luulen, että mä olisin päässyt eri huoneeseen, mutta se peli olikin siinä. Mitä toi mies tekee? Tanssiiks se siellä silleen? Sitten se kluk, että se niinku juo jotain vai? What are you doing, man? Hän tekee kauheita kirjaimellisesti. Yritätkö ottaa mut ylös vai? No yritä, nosta mut. Okei, ei se... Hei, kattokaa, mä sain kaveriin! Eiku en saanutkaan, vai sainko? Dude, are you okay? Tässä mä oon. Tuu mun seurana. Okei, mä sain kaverin. Näin virallisesti ottaen, mulla on nyt best friendo forever. Eli minä ja immeinen olemme best friendos. Pääsis se tänne ylös munkaan niinku silleen, come. Se pääsee tänne ylös munkaan. Mun bestis pääsi tänne ylös. This is so good day. Sä blokkaat mua. Bestis, sä blokkaat mua. Mä haluan pois täältä. Okei, säkin tuut pois sieltä. No niin, mennäänkö pöydälle seuraavaksi? Se on varmaan kiva paikka. Tuuks munkaan pöydälle? Tää oli vähän oudompi random peli. Pitää sitä kokeilla, voiko toi mies napata mut vai eikö voi. Mutta nähtävästi hän ei voi napata mua. Se vaan tulee siihen silleen. Mä tuun tähän tassiri paskaa. Mut joo, seuraavan random pelin pariin. Ja sitten toisena random pelinä meillä oli sitten Customers Always an Asshole. Eli asiakkaat on aina kuspeita kirjaimellisesti. No mä en voi samaistua tähän, koska mä en oo pahemmin ollut palvelualoilla kaupassa töissä. Joten I don't know. En tiedä, mutta aika ilkeä yleistys, että sori, jos mä oon ollut huono asiakas. Mut joo, let's start it. Ja hauska juttu tässä on se, että on sen kämppissimulaattorin tekijöiltä. Ei, tää on se kämppissimulaattorin tyty. Mut mä luulin, että mä oisin saanut siivota täällä asioita. Mutta ei, sen sijaan, että mä siivoan. Käytän ultia ja sotken tämän paikan. Tuusan nuuskaksi. Entäs mä käytän ultia tässä? Mä voin käyttää ultia, okei. Nyt mä tajusin. Mä voin käyttää ultia, sit kun toi rupee vibraamaan toi mittari. Noniin, eli nyt mä voin käyttää ultia. Mä käytin sitä tyhjyyteen. Okei, no se ei auttaa, mitä. Mä käytin tyhjyyteen ultia. This not good, yeah. Ja tossa on sitten se määrä, mitä mä joudun korvaamaan vai? Okei. Tästä tulee kallis setti korvata.
Ja sitten Habatubatu! Tommaisi tahtoo nähdä, se oli varmaan siistin näköinen. Okei, Habatubatubatu! Näätelläkit! Oh no, no! Vois vastaan nähdä, mitä mä oon tehnyt täällä, niinku take a picture. Miksi mä haluaisin ottaa kuvan tästä? En mä haluan ottaa, mä otin. Ei! Mä en halunnut ottaa mitään typerää kuvaa! Fui. Mut okei, täällä on sitten tää, että se voi tonni 810. Let's do it again, koska mä veikkaan, että mä pystyn parempaankin. Noin, mä sain se ultin ja sitten tää se ulti siellä. Noin. Ja sitten ulti. Mutta se on tää hauska peli. Tää on oikein semmonen, jos menee hermottoi johonkin, niin tulkaa pelaamaan tätä peliä. Tämä peli on hermoja putsaava peli niin sanotusti, you know. Hei, tässä on tällä hylly. Nice! Hakataan tällä hyllyllä meidän toi tuhoaminen ja pum! Okei, mä en pääse tolle puolelle enää, kun mä oon hakannut itteni jumiin tänne. Mä oon kirjaimesti hakannut itteni jumiin ja mä sain huonommat pisteet kuin äsken. Not so good. No entäs sitten? Mä en halunnut ottaa screenshottia. En mä halunnut ottaa enempää screenshottia, come on. Mä oon kokeilla yhtä juttua kuin täällä. Okei, mä en pääse sinne ennen kuin mä rikon tämän. Hetki pieni. Noniin, käytä sitten voimaa. Hopatjopatjopatjouu. Noin, sitä voimaa on nyt käytetty. Entä sitten jos mä menen täältä tänne? Miksi toi on tyhjiä noi hyllyt? Mitäs? Tänne pääsee. Mitä? Mitä täällä on piilossa? Onks täällä jotain piilossa? Oh, se on TV! Okei. Täällä on ne huonekalut. Okei. Onks täällä mitään muuta? Miss mä oon? Onks täällä mitään muuta? What? Okei, okay. Siellä no kyllä oli huikeat huonekalut. TV! No, hakataan tää TV:tä, mun aikani loppuu. Okei. Siinä tapahtui jotain kauheeta. Mut okei, 1275. No, not so bad. Tää kauppa näyttää vielä semisiistiltä jopa vielä. Mutta eikös mennä kolmannen pelin pariin? Kolmantena pelin täällä olisi sitten Jelly Mario Bros. Eli miten? Okei. Okay. Eli tää on, niin kuin te näette, tää on aika jelly! Oi, mitä? Oi, tää on ihana! I like it a lot! Oh no, ei sun pääs jäi kiinni! Hei! Mitä? Eikö mä oikeesti kiinni siitä en? Okei, okay, Mario, you can do this! Ui! Okei, okay. Tästä tulee mieleen vähän semmonen humalainen mies kaupungilla tästä. Oh no! Lennä, Mario, you can do it! This is so funny! Oh no, mä en oo ikinä pelannut näin hauskaa Mario-peliä. Saa lentää, uii! Oh no, nyt Mario! Mä kuolin! Miten tässä pelissä voi kuolla? mitä tuolla tapahtui? Eikä tää ole alu, ei tää olekaan alusta. Oh no, no nyt uidaan niinku mustekala tämä kenttä läpi se. Nyt mä tajusin, mitä nopeammin mä meen, sitä nopeampaa tää musiikki menee. Kuunnelkaa. Oh, na. Kilpikonna, it's coming for me. Mitä noi lentää? Aha. Mitä tapahtui? Mä pääsin kentän osion läpi. Mario, my Fredo, sun pitäis nyt päästä ylöspäin. Mä tiedän, että on vaikea kulkea pyramidia pitkin, mutta ai kattokaa siellä toi! Nyt otetaan hyvät pisteet. Okei, okay, me... Ai kauja, mitä tää tapahtuu? Okei, okay. Täällä on sisäkenttäkin, mitä? I like it a lot. Ja noita palikoita ei pysty ottamaan. Yleitä palikoita voi ottaa. Oh, mä kuolin, oh no! Jos alkaa alusta asti, niin mä huudan.
please. Siinä on checkpointit, ihanaa. Eli mä en saa osua vihollisiin. Se on niin kuin nyt tutkittu juttu. Ei, älä mene taas sinne! Oh no! Sun ei pitänyt mennä siihen. Miksi se menee tonne koko ajan? Noin, hyvä poika. Okei, kolikoitakaan ei voi kerätä. Nää menee rikki. Miksi nää menee rikki? Meneekö tääkin rikki? Ei. Pitäisikö mun niinku jollain ilmeellä päästä tuolta niinku silleen? Me päästään tästä kyllä. Älä huoli, my Fredo. You can do it. You can do it. Tää musiikkikin kannustaa sua, hidastettu Mario-musiikki. Sieltä tulee tatti, joka yrittää tappaa sut. Älä välitä siitä. Se on tyhmä tatti. Siellä on lisää tyhmiä tatteja. No! Oh my god, mä en äsken hengittänyt ollenkaan, koska mä olisin kuolla. No niin, kenttä läpi. I did it. I did it. No niin, se kenttä oli siinä ja sitten täällä näin jatkuu. Hei, se on lihansyökasvi. Cool. Lihansyökasveja tässä. Oh no! Mä menin liian matalalla. Taas, hyi, mun pää lähti irti. Hyi, mä jäin muuten eloon mun pääni. Hyi kauhia. No niin, nyt mä oon taas tässä kohtaa. Let's do this. No ja sitten täältä. Ai, se on putki. No niin, mennään putkeen. Pää edellä putkeen. Mitä? Voi ei, mun pitää oikeesti niinku kirjaimesti mennä sinne putkeen. Oh no. No niin, mennä sinne putkeen. You can do it. No niin, mä menin sinne. No niin, me ollaan nyt ulkona täältä. Noin. Hei, hetkoin, toi katto on meidän pelastus niin sanotusti. No sinä et ole meidän pelastus. Oh no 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 no. You stupido. No niin, nyt kiiretään ja liitetään tuon stupidon yli. Noin. I can do this. Ei, no! Niinpä tietenkin. No, jos nyt menis paremmin, mä pysyttelen täällä yläilmoissa. Noin, meillä ei oo mikään kiire, Mario. Oh no, mä pysyttelen täällä yläilmoissa. Joo, hienosti yläilmoissa pysyttelyä niinku. Hei, kattokaa, täällä on taas tällainen. Uii! Oho, eikä täällä tuu bouncer. Jos täällä tulee bouncer, niin I'm so dead eyed. Oh no, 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 no. Tää näyttää pahalta. Oh no, täällä on ansoja. Oh no, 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 no. Why? Tää on impossible. Mä kokeilen vielä kerran, sit tää on mun puolesta tässä. Okei, se oli mun puolestani tässä. Eli tässä oli 3 random peliä. Toivottavasti tykkäsitte näistä. Mun mielestä mun ehdoton suosikki on tämä yksilö. Tää on perfecto. Ja sitten seuraavana tulee varmaan se kakkonen, missä piti tuota kauppaa. Ja sitten tulee se ensimmäinen. 3, 2, 1 on mun. Joten kertokaa teidän järkkä videon alla. Ja joo, ei kai siinä muuta. Muistakaa painaa mothi-mothi-napulaa, jos tuossa kanavalla. Muistakaa painaa tilausnappulaa, klikata nimimerkkiin. Se on 1500 plus pelivideota. Ja tältä erää se olis moikka! Look at